elää katoon. Mutta Charlie luonasi. Charlie luonasi. Ei vittu, Charlie luonasi. Ilmasta suputekse. Jos on liian sensipe karvaksi pettymyksessä, no ei oo täällä illalla. Ei sitten ole sulla. Te ole sulla. Heroini on pahin vittu huu. Heroini ja kaikki. Mä antan lisää potku. Minä voin tuottaa sinulle saatana suoraan pettymyksen. Mä kävin siellä vähän kahtomassa kommentteja ne. Kun tarjotti meillä. Mä oon ihan vittu samaa, meni vittu videot vituksi. Minä vaatan tänään luksuspäivän ja kato. Mitäpä mulla tarvii vittu? Tämmöstä settiä vittu. Siellä sitä ihmisistä tulee. Voi kauheeta, Aatami, nyt sinä oot taas vittu. Nyt sä kärsin niinku ruveta silleen tyyliin joka päivä vetää päin. Tää on kuule. Pala 18 vittu asioita, että mä edes tulla sulle tuloa vittu. Viis puntaa! Perkele! Pikkusen vittu mitä vitusta, saatana. Prinssi pillittää uhrista, että kyllä suku pärisi. Tää on kuule. Pala 18, täällä maksaa yks sukuutaksi tablettista. 5 puntaa! Perkele! Sitä Aatami tänään sai ilmaiseksi, kun sitten mulla on vitusti välillä. Vittu asioita, että tuut uhkimaan välillä. Vittu kuule itekin välillä. Kuinka uhjata! Mä oon monelle aika monen pettymys. Video. Ei se saatana mitään paskaa semmoista, ei vittu kannata. Aatami yrittää. Aatamiin kuule. Tää elää katoo. Aatami yrittää. Tuo 14 minuutin video oli. No niin, Aatami, morjes. Kaikki onnellisesti. Mä oon vittu, mä oon yrittänyt tällä videolla vittu nyt viime aikoina ruveta miettimään. Ei vittu vittu pärisi säätä. Minä voin tuottaa sinulle saatana suoraan pettymyksen.